No sitten saat näyttää sen. Yläkerrassa. Hieno juna. En ole leikkinyt sillä enää aikoihin. Istutaanko tähän? Se on minun sänkyni. Jukku, mitä ne tekevät? Tule ja katso. Hui! Näittekö? Rosetta ja Rottis, mitä ne tekivät? Katso. Voi niitä nuoria. Näytä vielä. Dippa, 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 da. Minun vuoro, minun vuoro, minun vuoro. Minunpas. Älä mangu. Pois tieltä. Jaha. Älä, näytäkää minulle. Minä haluan tulla katsomaan minun vuoroni. Hei, häpeä. He. Niin. Mitä nyt? Isällä on asiaa. Minulleko? Nyt heti. Rottiksella on sinulle jotain sanottavaa. No, eikö sinun pitänyt puhua Rottiksen kanssa? Hm? Joo. Isällä on sinulle puhuttavaa. Aha. Onhan sinulla. On. Niin kuin äiti sanoi, ja tiedetään sinä, Rottis, että kun kaksi rottaa pitää toisistaan, niin siis on niin kuin... Isä tarkoittaa, että kun kaksi rottaa pitää toisistaan, Niin? tiedäthän sinä, kun isä ja minä... Niin, sillä tavalla tulit maailmaan ja voi tulla hirveän paljon pieniä rottia, jos ei ole varovainen. Ihan niin kuin isä sanoo. Mm? Juuri niin. Tarkoitan, ettei pidä. Kuuntele nyt, mitä isä sanoo. Ei. En tiedä, onko äiti puhunut sinulle... Ei. Isä kertoo nyt. Pippeli! Niin kuin äiti sanoo... Kuuntele nyt äitiä. Sinun pitää nyt kuunnella tarkkaan, kun isä kertoo, mistä pikkurotat tulevat.
Poikani, asia on niin, että jos haluaa... miten mä nyt sen sanoisin? Kuksi! Rottis ja Rosetta kuksii. Sitten tulee pikkurottia. Ne syntyi Rosetan pimpistä. Ja Rosetta kuksi! Rottis ja Rosetta kuksii. Rottis ja Rosetta kuksii.